Päivä vaan murmeli niin. Niin kuin kuvassa näkyy, että mulla on hiki. Kävi just lenkillä. Lenkillä kävin juuri. Kuuma on. Kylmä suihku on vielä tänä iltana ihan kuttaa tekee. Kun vielä yhtä ikkunaa olisi pystytty pitämään auki tässä asunnossa. Sen voimalla tuuletetta tätä asuntoja. Mulla oli esituuletin päällä koko ajan, että vähän antaisi myös sitä kautta viilennystä. En tiedä toimiko. Mutta kuitenkin on. Kenkä hajos. Lopullisesti. Ehkä. Mitä vähän kahtoo vielä kenkää. Kroksit oli vaan. Roksit oli. Niitähän sä pihalvalla ostettua kiinni. Joo, ihan näet ilma. Olinko mä vähän kävelemässä tuolla. Tein noin kilometrin lenkiin. Eikö siis kilometri ja kilometri takaisin? Pitää vähän näitä painoa taas pudotettua. Joo, katsot, on tullut vielä yksi video tänä päivänä. Luultavasti tullut. Aha, liisi tuuletin sammu. Ja pitää laittaa vielä. Mutta mä lähellä pessu, moikka!